No niitä on varmaan aika montakin, mutta kyllä selkeästi semmoinen oma-aloitteisuus on varmaan tänä päivänä yksi semmoisia tärkeimpiä. Oppimishaluisuus. Oppimiskykykin tulee oppimishalun mukana, mutta että oppimishalu ja oma-aloitteisuus, ne on ne kaksi asiaa. No mun mielestä hyvä tyyppi on erityisesti semmoinen, joka rohkeasti kysyy, rohkeasti kertoo, mitä ajattelee, eli ei pelkää semmoista keskustelua, eli monesti nuori ihminen, joka meillekin on tullut, niin on hirveän arka. Myö tietysti sanotaan reilusti ja remsesti, että kyselee hirveästi ja myö kerrotaan toki, mutta ehkä ne niin kuin semmoinen rohkeus tulla niin kuin meitä kohti, asiakasta kohti. Ja hyvä tyyppi on vielä semmoinen, joka niin kuin uskaltaa olla oma itsensä, eli se tarkoittaa sitä hirveästi viljellään, mutta oma itsensä, eli uskaltaa nauraa silloin, kun vähän naurattaa, uskaltaa näyttää myös tunteita. Toki on se tietty raja, että jos vähän ärsyttää, niin voi mennä vaikka poistua huoneesta, mutta semmoinen ulospäin suuntautunut. Hyvä tyyppi on myös semmoinen, joka niin sanotusti myös uskaltaa sanoa, että miksi sä teet näin. Eli uskaltaa myös epäillä sitä, että tehdäänkö me oikein. Eli aina tulee esimerkiksi lähihoitajia, niin joudutaan ajattelemaan tätä, että mitä on eettinen työskentely. Ja ikäihmisten kanssa erityisesti, niin silloin on pakko kysyä, että miksi sä teet näin. Oisit sä voinut tehdä jotain toisin. Niin tämmöisiä asioita mulle tulee mieleen. Kun hyvästä tyypistä puhutaan, niin puhutaan todella usein asenteesta. Se tulee heti ensimmäisenä siellä esiin. Ja usein ajatellaan myös, että hyvä tyyppi on ulospäin suuntautunut, sosiaalinen, sanavalmis. Mutta sen ei tarvii olla niin. Eli sen ei pitäisi olla niin rajattu käsite. Koska hyvästä tyypistä tekee hyvän tyypin sen usein työnantajille, että on motivaatiota. On se oikeanlainen asenne ja on motivaatiota. Eli halu tehdä sitä työtä. Eli silloin kun kohdataan työnantaja ja sanotaan, että mä haluan teille töihin, niin silloin se oikeasti täytyy sanoa niin, että se uskotaan ja niin, että sitä tarkoitetaan. Eli tärkeintä on työnantajan nähdä se, että toi ihminen haluaa juuri minulle töihin ja sen, että minkä takia se haluaa. Eli nuoret ei välttämättä ajattelekaan sitä, että miten paljon siihen asenteeseen vaikuttaa. Esimerkiksi ne muut asiat ei välttämättä tarvitse olla työkokemusta niin paljon tai ei tarvitse olla niin kuin suuria taitoja sen eteen, että olisi hyvä tyyppi sen työnantajan silmissä. Vaan se, että on halu tehdä sitä juttua, on kiinnostusta oppia, kykyä oppia ja asennetta siihen, että vaikka tulisi vastoinkäymisiä, vaikkei se heti luonnistuisi, niin halutaan mennä siitä silti eteenpäin ja saada se toimimaan. Eli työnantajat ennen kaikkea haluaa kuulla sitä, että toi tyyppi haluaa juuri minulle töihin. Että se olisi tosi tärkeää sekä nuorten että työnantajien kohtaamisissa niin, että osattaisi kohdata niin kuin työnhakijat ihmisinä, persoonina. Ja äsken infoa pitäessäni niin korostaa sitä todella paljon, että kannattaa kertoa, että kuka sinä olet. Eli ihmiset voi eri tavoilla osoittaa vahvuuksiaan. Ei tarvitse olla se kova äänisin tyyppi ollakseen täydellinen johonkin tiettyyn hommaan. Eli silloin jos toivotaan vaikka hyviä tietokoneen käsittelytaitoja tai hyvää analyyttistä päättelyä, niin ei silloin välttämättä tarvitse olla se kova äänisin tai kaikkein sanavalmein tyyppi, jos vaan osaat tuoda sen esille, että mä osaan tämän homman ja mä haluan tehdä just tätä. No hyvä tyyppihän on semmoinen, jolla on maalaistolkku tallessa. Että, ja sitten ei ole semmoinen tiukka piponen nipottaja, eikä semmoinen, sanotaanko, pystyy joustamaan erilaisissa jutuissa. Ja on kiinnostunut siitä asiasta ja avoimesti ja silleen, miten se sanotaan, itsenäisesti lähtee ehtimään asioista tietoa ja tulee tarjolle töihin ja on semmoinen niin kuin reipas ja hymy ei tekisi ollenkaan huono. Et se on niin kuin ehkä semmoinen, sit jos me ajattelen meidän töissä henkilökohtaisen avustajien hommissa, niin luottamus ja sen semmoinen esille tuominen, ihan rehellisesti puhuminen siitä, että olen luotettava, sinä voit luottaa minuun ja minä teen sitä, mitä minä lupaan ja en lupaa semmoista, mitä en osaa. Et sekin on reiluutta myös sanoa, että sori, nyt mä en osaa tätä hommaa. Voitko neuvoa? Ja jos se neuvomisen jälkeen käy, niin sitkin voi vielä sanoa, että sori, mutta mä en kuitenkaan osaa tätä hommaa. Että ei mennä sitten yrittämään semmoista, mitä ei oikeasti osata. Niin senkin tunnustaminen on reiluutta ja semmoista hyvän tyypin ominaisuutta. Sitten siellä luonnollisesti tulee kaikkia tämmöisiä asioita, ahkeruus ja täsmällisyys, tämmöisiä näin. Mutta ne on sitten, ne on niinku selkeästi tämmöisiä, ne
ne on niinku opetettavissa olevia asioita, mutta ne on niinku nämä kaksi ensimmäistä asiaa on hyvin niinku asennekysymyksiä. Ne tulee sieltä niinku sisimmästä, että miten suhtautuu yleensä työhön ja elämään. Ja sitten ei ole enää semmoista kuin, että on niinku elämä ja työelämä, vaan on niinku vain, että kaikki liittyy niinku kaikkeen. Että tavallaan niinku siis se työ myöskin ruokkii sitä vapaa-aika ja vapaa-aika ruokkii työtä. Että sillä tavalla semmoisena minä pitäisin sitä asiaa. Hyvä asenne siihen hyvään tyyppiin niin on semmoinen, ei jää taustalle. On siinä rinnalla, vaikka ei tietäisi mitä tehdä ja uskaltaako sanoa asioita, uskaltaako kysyä asioita. Niin se asenne on kuitenkin semmoinen, että no minä olen nyt tässä läsnä. Ja minä otan vastaan, mitä tulee, että ei ehkä säikähä sitä. Meillä on mahdollisuus esimerkiksi meidän yrityksessä Hoivakoti Merilässä niin istua alas, jutella työntekijöiden kanssa. Että vaikka sä olisit asenteelta semmoinen, että mä oon tässä, niin kyllä se vaatii aina sen yhteydenoton ja keskustelun myös tilanteesta. Sitä, mitä äsken tuossa maalaistolkusta sanoin, niin tarkoitan sillä nimenomaan sitä semmoista. Me ei tarvita semmoista ihmistä, jolla on oppiarvoja, sillä on paperit läjässä ja mulla on tämmöinen tutkinto ja sit mä oon saanut ton arvosana siitä ja tästä ja tuosta, vaan siitä, että minä niin käytännössä pystyn selviämään erilaisista tilanteista ja minä voin auttaa sitä toista niissä tilanteissa sen omalla tavallani ja uskaltaa tuoda sen semmoisen oman tapansa myös esille. Ei tarvitse olla semmoinen muottiin luokiteltu tämmöinen tasapaksu ja samanlainen kuin kaikki 7 muuta ja naapurin maare, vaan se, että niin kuin, minä olen tämmöinen ja minä osaan tämän juttuni tehdä tälleen ja minä olen hyvä tässä. Itseluottamusta vielä siihen vähän päälle, niin eikö se rupea aika paljon olemaan siinä. Ja sitten kun lähdetään töihin, niin sitten olisi sellaiset asianmukaiset vehkeet, että jos olet menossa pyörätuolia ja työntää sohjokelille, niin korkkarit, niin, vaan ihan oikeasti niin kuin varustaudutaan työhön työn vaatimalla tavalla ja pukeudutaan silleen, että ei niin kuin se pukeutuminen ja ulkoinen olemus ja kaikki muu passaa siihen työhön, mitä on menossa tekemään. Ja jakkupuku ei ole ehkä ihan paras siivouspäivänä, itse asiassa todella huono. Ja semmoinen ajattelu, pitää ajatella asioita. Mä luulen, että se olisi siinä.